Ladies, baby, my name is Dokki ja tervetuloa seuraamaan uutta Fortnite Battle Royale-videota. Kyllä vain, tervetuloa, jos tuus täällä päin, niin panna samantien tilanappien pohjalla, laita ilmoitukset päälle, saat VIP-kutsumun striimeihin. Ja liity meidän Discord-chattiin, Discord-sivulle, kyllä vain, mä tein meille mun ja sun yhteinen Discordin, jonka linkki löytyy tuolta alhaalta mun kuvauksessa, joten tuu sinne, tuu juttelee munkaan, jos mä aina striimaa tai kuvaa videota, niin mä voin tuolla sunkaan juttelee sinne, mulki joskus tylsää, tiettekö. Tulkaa sinne jubailee munkaan, ja tykätkää tästä videosta, jos te vielä tykännyt, onks sä mitä aset mulle tai jotain. Tänään voisin koeta soolona pitkästä aikaa soolovideon, jos nyt tää menee hyvin, tai ei mene hyvin, saa nähdä. Uff, bro, yksi ase olisi erittäin hyvä. Yksi ase, niinku, ei mitään muuta haluttais, mutta yksi ase. Aha, chesti, mä kuulen sut. I hear you. No, taktikali, tältä on ihan... Oo, mimpit. Mimpit tuli sieltä kuin apteekin hyllystä. Anna mulle AR. Oo, full shield. Jos sä haluat, että sulki tulee näin hyvä onni ekassa Fortnite, mitä pelaat tämän videon katsomisen jälkeen, niin pistä like ja tilaa mun karva. Ja liity mun Discordiin, koska sinne... Nyt katsotaan. Mitä äijät nyt? Mä ammutti josta, mä en tiedä mistä. Aha, mä näen sut. Niin lovi. Mä menen hakee sen, no worries. No worries, brothers. Mä käyn hakee sen. Mä näen sen. Dokke. Pois tuo sudokke. Tuo bambi. Oho, miten se osu muhun? Uff, se on siinä. Siinä oli hyvä ase. Mun dokke nyt pitää nopea safkaa jotain, muuten se kuolee saman tien. Te näitte miten dokke taas ei pelele soolossa. Bro, anna mulle vähän matkua, kiitos. Yes. Oo, oh, monta, me saatiin 3 äijää tuossa chillisti. Se yksi äijä vei meidän tapon valitettavasti. Mä annan sille pari headshottia. Joo, ne kattaa, mulla on tiltti tullu. Ei me turhaa tullu tiltettavarissa, okei. Okay. Me tultiin sen takia, koska meillä on tää syytä olla täällä, no. Okei. Okay. Voisin tehdä tämmösen jutun. Mut juttu on se, mä tarvin healthia. Like legit, mä tarvin healthia saman tien. Meillä ei oo healthia. Se ei oo kiva juttu, että meillä ei oo healthia. Aha. Täällä on chesti, mulla on fakka kenoko chukchuki jostain. Jos tossa chestissä tulee chukchuki, mä oon medio. Mä tarvin kyllä matkuukin skidisti. Koska mulla ei oo healthia. Aha, ei tullu midi, bro. Tää oli toisenlainen juttu sitten. Mä en oikein osu pumpun nykyään, niinku. Bro. Mene paniikki. Sori, mä menen paniikkiin. Mä söin äsken niin paljon ruokaa, että mulla oikeesti nyt vähän niinku tulee ylös tai jotain. Pahittunut siitä äänestä. Aha, mä näen sut. Totta kai sä menet karkuun saman tien, kun dokka tulee piipahtaa. Okei, hakataan vähän. Aha, taas joku lentelee. Tässäkin oli kyllä yksi äijä, ondu loolo. Mutta... Itsekö jos matsku, mä olisin oikeesti pulapano noille jo. Mä näin sut. Sä ja safkas hyvin. Aha! Nyt mä oon vaarassa. Tä näette mikä flickshotti dokke taas antoi. Aha, mitä viitalaa. Please älkää tulko. Aha, mä näin yhä ja tuolkin. Se onneksi nähnyt mua vielä. Vitsi, kun jotain niinku... Aha, mä näen sut. Okei, okay, mun pitäis vähän ontulolo niinku skippaa toi luutti tosta, koska jos menen sinne, mä oon vähän niinku hotdogissa. Mulla on pakko... Aha, sielläkin on äijä. Näyttää... Aha, onks se bambi? Mulla on pakko hakea tää nopea tästä. Et please anna mulle joku slurppi, Fortnite jumppalat,
Anna mulle slorppi. Täällä on 26 äijä vielä jäljellä, meillä on 4 tappoa. Ihan hyvältä näyttää tähän asti. Jos te vielä käy tilalla mukana, niin please tilaa. Käytä item shopissa koodia Dokke taas. Se ei maksa midisu. Aha. Ainakin tää anna mulle please iso potti jotain sinne päin. Please. Ei midi. Legit ei midi. Mä en tiedä, onko se... No, mä käyn tätä tarpeen. Okei. Okay. Tai mä skippaan sen käyttämisen. Ja mä menen katsoa, onko täällä mitä. Mä kyllä näin, että niinku jengi kävi täällä tälleen. Mutta mä haluan, tai haluan tietää, että onko täällä toista chanssia. Ei kyllä ole. Yksi, niin jos mulla olisi ollut snipu, tietteeksi mitä voisin tehnyt? Olisin kämpänyt jossain puolella. Sitten kun mä näen äijä, mä annan sille headshotin, mä menen hakemaan sen lootit. Tuo on niinku metsästäjän taktiikka. Niin sanotusti. Jos menen tänne päin, plessus tulee jengi, mulla on pakko painaa tää campfire alas, kyllä pakko. Tuossa mun suora edessä olisi kyllä campfire, mä tiedän sen tossa. Se on riski. Se on iso riski oikeesti, koska plessus tulee jengi, lootlegis tulee jengi, tirtis tulee. Tuo on niinku vähän niinku keskipiste tää tässä. Kattokaa, bum bum bum. Mut me mennään niinku suomeksi sanottuna balls deep tonne ineen, katsotaan mikä meininki oli. Mut oikeesti liittykää siihen Discord-servoon, ei maksa mitään teille, tuutte jubaa munkaan siellä. Siinä, tai siis ei oo pakko, mutta te voitte liittyä, jos teillä on Discordin käytössä, tulkaa sinne ihmees, jutellaan siellä chillisti, onko täällä campfire vielä. Eikö täällä mukaan oo campfire, älä jaksa. Täällä on, aha tässä, mitä mä oon sokee. Sokea dog, aha. Chillit, näettekö noin lootit munkaan? Näettekö tekee noin lootit tossa? Tossa, kattokaa, oh my god. Please älkää ampuko mua, se olisi niinku pilkurimaita, jos joku ampuu nyt mua. Nyt jälkeen mä hakkaan tästä samalla puuta. Sitten mä menen katsoa, mikä meininki siellä lootlegin katolla. Koska mä näen, että tästä kaukaa, että siellä on hemon lootin näköistä meininkiä. Joku olisi riftana äsken. Uff, näekö mä minejä? Kenties. Kenties, no okei, tiet. Aha, se ei ole alueella, mutta ei saa heittää meitä ollenkaan. Meillä on campfire. Jos mä edes pääsen tohon asti, siellä on kartta. Aha, chestikin löytyy. Tuossa on toinen chesti. Anna jotain nami meille. Nam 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 nam. Nami sieltä löytyy heti. Matskuu ees jotain. Ees jotain. Ihan chillis. Mistä tää on? Ah, se on siellä. Odotaan messi. Saadaan ehkä chugi sieltä parhaimmillaan. Voi olla, että saadaan. Ei mitään hätää. Me ollaan alueella. Tuntuu hyvältä olla täällä. Me saadaan fullattua niinku 150 helttiä tällä hetkellä. Vähän nopea toinen. Älä jaksa! Älä jaksa tässä vaiheessa niinku antaa mulle, yrittää antaa headu mulle. Mä vihan tällaisia äijii, mä legit vihan tällaisia äijii. Mä saan heltti, sä saat heltti vai mikä tää kissa? Älä pelele ikinä enää munkaan Bambi. Älä enää ikinä tuut mun taakse silleen chillisti. Ota nyt se ase ennen kuin me kuollaan. Kuollaanko me? Ei, chillisti me kerätään. Mulla ei enää campfire kyllä, mutta tos... Aha. Aha, siellä on äijä. Vallis siellä on äijä, billis siellä on äijä. Mä ihan kuin nähnyt, että se olisi kaksi äijää. Ah, tuo on Bambi. Thank god, se on Bambi. Vähän jännittää, koska mulla on aika healthy tilanne silleen aika... Aha, alue näyttää vielä ei niin hyvältä myöskään. Mä pusken tota äijä ihan kohta. Mulla on pakko puskea, muuten mä pärjään. Tulkaa. Tää ei ois alkanut hyvin. Anna mennä nami nopee. Mä voisin skipata tän. Eikö onks tää alueella? Tuo niinku tässä ei oo alueella, sori. Tämmönen tästä nopee. Noni. Oh my god, mun jäljit aika paljon. Niinku tsekatkaa mun, siis jengi tulee mun takaa sniikkaa. Bro, älä tee tänne se. Okei, tää menee tänne. Me voidaan taas niinku nähdä muutama äijä tässä meidän matkan varrella, mutta toivotaan, että emme näe. Mä joten äsken SMG sen takia sinne, että
Mä oon parempi... Tai voin käyttää myös... Aha! Mikä siinä oli kädessä? Tykkikö? Mä vallistan, ettei tuu mitään. Aha, mä näen sen. Mitä se tekee? Mitä se äijä tekee? Mitä toi äijä tekee? Oh, mä ampun itsensä pois, musta tuntuu. Jos tästä löytyy nyt mulle Banna Game on onnellisin ihminen koko maailmassa. No on mä vieläkin, mut silleen vähän nihkeä keissi kyllä. Pakko myöntää. Mun aimi on nyt vähän niinku hukassa, jos olette huomannut shotgunin kanssa varsinkin. Mikä tuolla on? Tuolla on pakkaat tuolla päin tästä. Siellä on jotain nyt sinistä. Ei sinistä vaan harmaata, pakko katsoa. Hei tässä vaiheessa, jos et ole vielä likennyt, tästä tulee erittäin kova peli. Saa nähdä, me ollaan niinku selviytyjä. Me aletaan Fortniteista olla selviytyjä modia. Selviytyjä haaste, voisi tehdä semmosen otsikon tästä, ehkä, saa nähdä. Anna mulle jotain nami. Ai midi vai? Kiitos tästä yhteistyöstä sitten Fortnite. I don't like you. Aha, mä itseasiassa voisin mennä täältä, mutta tää on vähän nihkeä, koska nyt tuosta oikealta tulee jengi ja antaa mulle heidun mun takaa. Vallis mua pelottaa. Mulla on kyllä gliderit. Nyt okei, viime matissa mä en käyttänyt mun glidereja. Mä tiedän, mä oon pahoillani siitä, mä oon tyhmä äijä. Mä olisin voittanut sen yhden matin, jos olette kattonut sen matin, mistä mä puhun. Mulla oli gliderit siinä loppuzoonissa. Mut mä en tyhmänä en niinku yhtään tajunnut sitä. Ai. Tyhmänä yhtään niinku tajunnut sitä. Jos tää ei chikkaa kattona päin tänne, mä annan sille hedun, se on GG's in chat. Mä kannan pelin luuttaa, sen tuntuu hyvältä olla tällä pääsit sen jälkeen. Okei, Dokke taas ei tiedä mitä hän tekee, hän tuolta, hän näkee, että sieltä ammutaan droppi alas, mutta hän ei sille voi tehdä minkään. Nyt mennään katsomaan, onko tässä pikku mykissä jotain namia. Meidän Dokke kuulee jotain ammuskelua. Dokke on ihan niinku, jotain... Toi droppi kyllä kiinnostaisi. Mä katson nopea, onko täällä midi? Ei midi, let's go. Mä hakee tuon dropin. Pakko hakee. Siis älkää nyt sanoko mulle mitään, mulla on pakko hakee se oikeesti. Mä mielellä lähtisin puskeen, te tiedätte, mulla on puskupäivä joka päivä. Joka päivä on puskupäivä mulla. Te tiedätte sen. Aha, kattokaa, jos musta on saa, mä en mene dropin luo. En tietenkään saa. Vallis mua pelottaa. Onks siellä bull battle meneillä? Tyhmä ei. Tipu sieltä alas, ei tippunut hyvin. Mä voi olla näin auki. Okei. Okay. Mulla on pakko, mä haluan mennä tuonne ineen, mä en oo noin pelkuriäijä. Headshot. Mä menen tänne mieluummin, tää näyttää paremmin pelaajilta. Toivottavasti ei kyllä ole, ei olisi niin hyvin, mutta... Vallis, mulla on niin vähän HP, mä oon niinku one shot. Jengi antaa mulle Skarille yksi headshot, mä oon kuollu. Mut ei saittaa, käydä kokeilemaan. Onneamme. Jos mä saa jotenkin saa nami jostain, jotenkin. Jos mä otan high ground tästä. Aha, se kuoli. Mä näen luuttiin tuolkin. Mä tiedän. Niillä ei mitään namiin siellä mulle. Aha. Niillä on vähän oudommat aseet siellä päin. Mä oon pelossa nyt tällä hetkellä. Tässä vaiheessa please tilaa mun kanava ja jättää sun friendille. Näittekö mikä shotti? Tuntuu hyvältä olla. Onks mitään nami mulle, bro? Mä tarvitaan ottaa nami. Ei täälläkään ollut mitään nami. Ei jumppa niinpä, mä oon vieläkin lovi. Tehdään tällainen temppu. Jos nyt toi äijä tulee tänne, mä oon erittäin huonossa tilanteessa. Tuolla ei ole mitään nami. Eiks tuolla niinku oikeesti ole mitään nami mulle? Ei siellä ole mitään avulla. Mä mielellä lähtisin puskeen, mä sanoin vielä kerran sen, mutta mä en vaan voi. Mä en tiedä kuuletteeks tekin joskus sellaisia outoja ääniä. Nyt mä kuulen esim sellaisia ääniä, että ihan kuin joku olisi lataamassa sen asetta. Tää on vitsin outoa. Mä käyn peluutta tänne näitä. Please, ei se joku bandage bro, onko liikaa pyydetty tai jotain? Aha.
Alas matskuu. Syllisti. Tää äijä yritti äsken ampua mua, eiks niin? Ota yks takas sitten. Ota yks takas. Katsotaan. Neljä ja jäljellä enää aika bammin näköisiä äijä, mut mulla on vaan niin huono tilanne. Mene nyt sisään. Että? Mulla ei oo vitsi, hei oo healthy! Mikä tää on? Mihin toi äijä ampuu? Se mua kiinnostaa myös. Okei, pläninä. Nyt pitää miettiä niinku tosi tarkasti, että mikä olisi plääni. Mitä te tekisitte tässä vaiheessa? Lähtisit niinku glide mun alueella onneksi, thank god. Mua... Siis mihin? Vitsi, kun olisi campfire, mä olisin safkannut sen. Te ette tiedä, kuinka hyvin mä olisin safkannut sen. Mutta niin. Mun pläninä on nyt olisi ollut se, että mä olisin lähtenyt puskemaan tuota äijää. Tuo äijä älystää mua niin paljon, että ette voi uskoa. Mutta mulla ei ole mitään niinku chanssiä. Mä oon yhden shotin päässä. Ja mä olen edes päässä top kakkoseksi tässä. Aha. Ja mä olisin... Missä nää äijät on? Niinku... Se äijä alueen, GG's. Mulla on glider, että silleen mä pääsen karkuun. Mutta mä ihmettelen vaan, että onks me niinku takaan ketään. Tää tällainen chili base tää. Miksi mä niinku vaikutan bambilta tällä hetkellä? En mä oo mikään bambi, bro. Älkää miettikö, että mä oisin... Aha, mä näen sut. Sinä siellä. Täällä missään lähellä ei ole campfire, ei ole. Nyt kun mä jännittän, mun tuli pissijäitä samalla. Mulla on pissattaa aika paljon. Sori tästä informaatiosta, mutta oli pakko kertoa teille. Joessa, eiks joessa oo ketään? Eiks täällä niinku oo oikeesti mitään bannakee, bro? Mulla on pakko venää. Tässä voidaan vaikka ottaa pikku tanssihetki. Tulkaa tänne antaa mulle headshot. Älkää tulko tänne antaa headshot. Te tuutte tänne, mä annan headshot. Aha, siellä annetaan headshot. Kumpa me, aha, vitsi, kello kun voisin tanssinut vielä lisää. Pikka rohkeasti, bro. Alue, please. Alue. Loukki, jos mene nyt alueelle. Niin, mulla on kaikki hyvin. Ai, toi on alueella. Siellä on näin, ja näettekö? Vitsi, mä katsoin, että se eka räjätti itsensä, mutta ei se räjättänytkään. Tossa on yksi äijä näköjään. Mulla on pakko mennä alueelle. Skip it out. Skip this. Skip leg datings. Miksi voin hyppiä niinku millisekunnan aikaisemmin? Bro, mä en oikeesti tiedä mitä mä teen. Mulla on gliderit, okei, mä tiedän mulla on gliderit, mutta mä voin kuolla. Sen takia mä en mene gliderilla. Ainakaan vielä. Ja sä just osuit, mulla on 10 HP. GG's. Okei. Okay. Katsotaan miltä näyttää. Kaikki on siellä ylhäällä, onneksi. Aha, tossa se yksi äijä on. Mä jään tähän. Mulla on pakko jäädä tähän alas. Mitä mä teen tässä vaiheessa, chatti? Onks tää joku scream yhtäkkiä? Jengi menee... Aha, toi luutti menee hänelle suoraan saman tien. Bob of Casey. No mitä, jengi venää, mäkin venää. Mikä mä oon? Mäkin on ihminen. Ei tästä varmaan voittoa, mut... Se meni just ottaa high ground, tosta I see. Se meni hakee sen dropiin. Alue on niinku, vähän niinku... Mä en tiedä miten toi äijä pääsee alueelle. Sitä mä en oikein tiedä. No jos tää menee, pitääks mennä tätä kautta? Pitää, voi jumppa nippa. Se pisti just semmosen jutun sinne. Mä kuolin. Se oli kutina. Aha!
Neljä äijää, missä toinen mukaan on? Aha, tässä on jotain. Kaksi ajaa, okei, minä vastaan toi. Mä vastaan toi. Check this out. Boom, pam, pam. Tää on teille kaikille. Missä se on? Lähä lentoon, bro. Ei, mä käänsin mun selän sille. Jos mä olisin tänä ajan saanut heti, kun on mahdollista, niin mä olisin saanut teidän Ventis Edem. Kato tätä äijä. Älä show off meille mitään, bro. Te tiedätte, mikä huono tuuri mulla oli tässä matsis. Mä en sanonut mitään helttiä, minen mä sain, yes. No eipä se auta, 50 helttiä max. Mut ei voi minkään, tällaisia sattuu. Kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon tähän asti. Pistä like, joka päivä tulee uusi video. Älä unohda niitä, älä missaa niitä, pistä ilmoitukset päälle, käytä Dokke taskoodi, shopissa se olisi peace. Top 2 on hyvä, tää on Battle Royale peli, sä et voi aina tulla ekaks. Ette tekää. Peace!